Olen Tapio Puolimatka, kasvatuksen teoriatradition emeritusprofessori, käytännöllisen filosofian dosentti, ja olen ehdokkaana europarlamenttivaaleissa. Pyrin europarlamenttiin, koska olen tyytymätön nykyiseen EU:n linjaan, jossa valta on keskitetty tavallisen kansalaisten oikeuksia poljetaan ja informaation kulkua pyritään rajoittamaan. Ja yksi tarkoitukseni siellä europarlamentissa on korjata sitä demokratiavajetta myös sillä tavalla, että kun tuotan sieltä analyysejä EU:n toimista ja niiden ongelmista, niin samalla sitten yleisen mielipiteen kautta voimme antaa palautetta ja kritisoida valtaapitävien toimia, jotka nyt tällä hetkellä pyritään suojaamaan kaikin tavoin kritiikiltä myös näillä vihapuhelailla ja luomalla uusi haitallisen puheen luokka, joka käytännössä määritellään aika mielivaltaisesti niin, että sen avulla voidaan sitten suojella valtaapitäviä kritiikiltä ja estää heidän korruptionsa paljastuminen.